Minä olen Nikola. Alkaapa hyypiä uski. Tällä sketsillä ei ole muuta tarkoitusta kuin puhua tällä äänensävyllä, jolla nyt puhun. Lämpimän, mukavalla ja turvallisella diktaatiolla. Aion myös tämän sketsin aikana käyttää isoja sivistyssanoja, kuten konstruktio, projisointi sekä naisagenda. Tämän sketsin aikana aion myös käyttää hienoja ja sulavia sananparsia, kuten menneisyyden haamut, tulevaisuuden kaipuu, sisäinen myrsky, kuhiseva tuuli sekä sydäntä raastava satiainen. Minä olen Nikola, alakarvahyypiö uski, ja tämä on Transun suussa. Suulla. Suulle. Suuhun. Suusta. Suulla. Suulla. Suulle. Livillä.